Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Kalpan ja Rauman Lukon runkosarjan viimeinen liigaottelu päättyy tänään Kalpan 3-2 kotivoittoon. Lukon vastuuvalmentaja Risto Duffan kommentit illan ottelusta. Onnittelut paikalliselle palloseuralle voitosta. Ihan hyvä kiekkopeli pelattiin. Mun mielestä myös mekin, että ihan vauhdikasta menoa oli puoli ja toisia. Mutta tällä kertaa tulos oli tämä. Nyt lähdetään kotiin. Kiitos. Pekka Virta. No joo, lyhyesti. Virsi kaunis. Ihan oli molemmissa päissä tilanteita. Ja ei se nyt vääryys olisi ollut, vaikka se olisi tasankin päättynyt toi peli. Nyt se päättyi näin. Ja nyt me odotellaan vaan, katsotaan ketä meidän vastustajaksi tulee ja ruvetaan suunnittelemaan tuota tulevaa playoff-sarjaa taas kerran sitten kuitenkin. Ja sen jälkeen joskus sitten myöhään kauden jälkeen tehdään mahdollisia analyysejä, miten nämä nyt on mennyt mihinkin asti. Nyt ollaan vielä kaikessa kiinni, niin kuin sanotaan, mahdollisuudet on olemassa edelleen mihin vaan. Kevät on kiekkoilijalle hienoa aikaa, jos on peleissä mukana. Ei muuta. Onko medialla kysymyksiä valmentajille? Onko otteluvalvojalta otteluvalvojan suuntaan mitään? Jos ei, niin kiitoksia.